Moi, mä oon Niko, mä oon Niko. Santeri ei kotona. Tästä lähtee uusi video. Niko on yksin kotona. Tänne täällä on mona ilona. Kaupallisessa yhteistyössä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Tiedättekö mikä on parasta siinä, kun on muuttanut porukoita pois? Kuka ei ole määräämässä, kun milloin sun pitäisi siivota? Niko aina sotkee täällä oikein. Ei oo mun sotkuja nää. Mä sanoisin, että sä oot oikeesti 90% niinku syy tähän sotkuun aina. Väitäks sä, että nää kaikki mäkkäriroskat olis mukaan mun? Syökö Santeri ikinä mäkkäriä? Se syö vaan salaattia. Että vähän niinku vaan yksi jää syyllinen tähän. Mut siis ne voi olla tuossa pöydällä silleen, ei tarvi heti laittaa roskiin. Kyllä ne voi vähän aikaa tässä pöydällä ollut, ehkä vaatimassa. Ei täällä vielä paha sotku. Kato, tossa on eiliset mäkkisafkat. Täällä on toissapäiväiset. Kato, tää keittiö kyllä vähän sotkussa. Ihan hyvä, että Santeri ei ollut täällä raivoamassa. Mulla on kauan sä vielä majailla täällä? Ainakin pari viikkoa. Missä asut? Asut sä sohvalla? Tää on mun kesä. Eikö Santeri tule? Ei, suojautukaa! Ei, mä toivon, että se on postikuski. Koska mä en ole todellakaan jaksanut siivota. Santeri sanoi, että mun pitää siivota ennen kuin se tulee lomalta. Terve! Sitä ei. Mä siis haluat tulla mukaan. Menetään viikko kuin pellolla. Täällä on näin sotkusta. No kun se on pellolla. Tiedätkö, niinku omassa kämpässä sä voit jättää sun safkan minne sä haluut. Mä oon ollut 3 päivää poissa. Miksi täällä on näin sotkusta? Äijä, oikeesti et sä muista. Me ollaan puhuttu, että silloin kun roskaat, niin pistät ite roskiin kamas. Oikeesti. No nosta, ne on hiljalle. Mä oon aina ite siivellut. Miksi mun pitää alkaa roskaamaan täällä? En nyt suoraan niitä vaan roskiin. Just ennen kuin mä lähdin reissuun, mä siivosin tän koko kämpää. Nyt tää... Ei tää oo paha, se on... Ihan räjähtänyt! Tää keittiökin! Oi! No, siinä on muutamat ruuat! Mitä tuo on? Se on majoneesia. Voi leivä pikkelisiä. Miks se on meidän pöydällä? Mitä tipahti? Vai! Mut on pellolla haaste. Sinä siinä on kaikki kamat. Ei siinä! Kun se on haastikeske, että sä voit kuuntaa sitä haastetta. Mä oon saanut tarpeeksi tästä. Et laita! Et sä niitä voi sinne laittaa! Kun mut tuun kotiin. Et laita! Sinä on kamat sun huoneeseen. Et laita! Tänne niitä voi laittaa. Täällä on valmiiksi sotku, ei tämmöinen kaatopaikka. Sun roskia, niin mä siirrän sun roskat sun huoneeseen oikeesti. Ei mitään järkeä tässä, hä? No, sä oot itse sotkunut, niin sä oot sinä. Pojat, rauhoittaa! Et sä vielä lopeta rauhoittelemaan. Sit ota sitä majoa. Hyi. Hepeeta. Bängiä. Ei mitään s***jää. Et sä voi mun huonetta sotkea. Oh my god. Meidän uus sohva! Sanottiin mun huoneen. Sass! Mun huoneessa laitettu! Tuo on meidän yhteinen sohva! Miten me nyt siivota nuo? Et sä voi sotkea mun huonetta! Siis tää on kosto! Siis silmä silmästä! Mitä sä teet? Tää vittua! Oikeesti! Tää vittua! Tuo on mun kone! Sä et rikoo mun koneetta sen takia, että mä oon olevina sotkenut sun huoneen! Mun. Nyt mä sotkin mun huoneen! Nyt riittyy! Sinä lähet tästä kämpästä! Sinä lähet tästä kämpästä! Sä ensin sotket tän kämpää ja sitten p***t mun omaisuuden! Onks sä mitään hauskaa? Herranisä. Onko kaikki okei? Okay. Se pahaa mun näytön. Se on ihan oikeesti niinku rikos. Joo, no, katon kyllä vähän, että nyt kyllä meni ehkä vähän yli. Ei susta edes korvaamaan tätä. Juhuu. Oot se vieläkin ihan rakennut? On. Siis näet sä missä kunnossa mun huone on? No joo. Ei koskaan riille Santeri kanssa ja nyt tässä on psykoosi tulilla. Mä oikeesti teen mitä vaan, että te sovitte koskaan. Miten tästä mukaan voi sopia? Hei pojat! No? Eikö olis mitään keinoa, millä te voisitte puhua toisillenne? Ui. Koska meinaan mun yksi tuttu, kun mä olin nuorempi, niin ne kävi sovittelussa. Mikä se on? Kun tässä on meinaan nyt rikos tapahtunut oikeesti, kun sä rikoit sen Santerin näytön, niin voi mennä ammattilaisten kanssa juttelemaan ilman, että pitää nostaa syytettä toista vastaan. Ne vois meinaan auttaa teitä hyvin saamaan niinku sovun tähän. Että jotkut muut tyypit on siellä puhumassa meidän kanssa. Niin. Ei, en siis pakota, mutta niin kuin voisi olla ihan hyvä. Onko? Mulla ei käynyt. Niko? Jos se joku muu. Joo. Onko? No mennään nyt sinne sovittelussa. Joo. Jes, hyvä! Joo, nyt ollaan täällä sovittelupaikassa. Tai yksi äijä on tuolla takana. Katsotaan miten menee. Hyvä. No niin, sä tuut tässä pistää. Tervetuloa sovitteluun ja tänään käsitellään sitten teidän tätä riita-asiaa, minkä vuoksi olette sitten ollut yhteydessä meihin ja pyritään auttamaan teitä sitten tämän asian kanssa. Sovittelun periaatteet on sellaiset, että ensinnäkin tämä on vapaaehtoista, sovittelu on puolueetonta, luottamuksellista myös
Eli se tarkoittaa sitä, että siitä mitä täällä keskustellaan, niin ei sitten huudella ulkopuolelle ja maksutonta. Voitaisiin aloittaa siitä, että aloittaisitko sä kertomaan, että minkä vuoksi me ollaan tänään täällä, mitä on tapahtunut? Joo, kotiinpäin olin tulossa ja kun tulin kotiin, niin kämppä oli ihan niin sotkussa, että kämppä voi ikinä olla. Ja mä oon vähän semmoinen ihminen, että mua ärsytössä on vähänkin sotkuu kämpässä. Ja sit mä nätisti, tai no vähän ehkä saatan kovasti sanoa Nikolle, että miksi tää on sotkusta. Ja sitten Niko alkoi siinä mulle huutamaan takaisin ja sitten se vähän tilanne vähän kärjisi siinä. Sitten tää sankari yhtäkkiä tuli vasaran kanssa ja hakkas mun näytöni. Ja sitten mä yritin heti sanoa, että sä sitten maksat tämän näytön. Siitähän se sitten lähti, kun sä sanoit, että se ei susta maksimista. Miten sitä susta kuulostaa? Näinkö se sun mielestä meni? Kyllä vähän puutteellinen tarina tästä puuttuu, mitä tapahtui ennen tätä näytön rikkomista. Santeri sotki mun huoneen ja heitti kaikki meidän talon roska ja pöntöt sinne mun kämppään. Ne oli sun roskia. Ei ollut, vaan yhteinen kämppä. Siinä on sun roskat sinne. Me yhteinen kämppä. Oli sun. No, miten sitä näytön rikkominen sitten? Se kyllä häpäisi hajoamaan sitten lopputuloksena. Sä siis löit vasaralla rikki sen näytön. Ajattelette sitten tästä, että miten te voisitte niinku tätä selvittää? Niko ostaa mulle voi näytä. Santeri voisi siivota mun huoneen. Se varmaan kannattaisi nyt miettiä sitä ensinnäkin, että mitkä on ne korvausvaatimukset, mitä tarvitaan, että tämä asia olisi molempien mielestä oikeudenmukaisesti selvitelty. Ja tässä tämä näyttö on tämmöinen aika konkreettinen asia. Sun vaatimus oli, että Niko ostaa uuden näytön. Mitä sä siihen sanot? Vastaa uuden näytön, jos sä palkat siivoajan siivoamaan mun huoneen, mikä sä sotki. Mä voin siivota sun huoneen, jos sovitaan siitä eteenpäin, että sä siivoat aina sun omat roskas. Että mun ei tarvii aina siivota sun roskia. Mitäs se kuulostaa? Ihan hyvältä. Jos omista jäljistä pitää tätä huolta, niin se on tärkeä se mun mielestä. Tämä näytön korvaaminen oli nyt sulle ok. Joo, ja mä sitten sen rikoin. Niin. No, olisiko muuta mitä haluatte sanoa toisillemme tähän liittyen? Pahoittelu. Pahoittelutko heitin koko kämpässä huoneessa? Eli kuulostaisi nyt siltä, että te olisitte valmiita sopimaan tämän asian ja sopimaan myöskin sitten pelisäännöistä jatkoa varten. Onko teillä molemmilla sellainen olo, että nyt on kaikki käsitelty? No, varmaan. Ja tämä järjestely, mistä nyt sovitte, niin molempien mielestä oikeudenmukainen. Ja joo, kyllä. Sitten voi varmaan sorvata sitä sopimusta. Kyllä. Eli kirjoitetaan ihan kirjallinen sopimus ja se on teidän näköinen. Eli siellä lukee ne asiat, mitä on tänään käyty tänään läpi. Ja siellä voidaan myöskin sopia niistä pelisäännöistä. No niin, te kävitte tämän sopimuksen läpi ja se vastaa nyt sitä, mitä olette tässä keskustellut. Niin sitten vaan nimi ja alle. Tähän tulee teidän molempien allekirjoitukset ja sitten meidän sovittelijoiden nimet. Sitten lopuksi vaikka reipas käden puristus siihen. Sovittu. Sovittu. No niin. Nyt on riita sovittu. Ja sen kunniaksi juhlitaan missäs muuallakaan kuin lempiravintolassamme hampurilaisten äärellä. Joo, että nyt on riidat sovittunut, niin voi taas viettää yhdessä kivaa aikaa. Joo. Joten nauttikaa tästä. Happy Montakesta. Happy meal. Happy meal. Mä oon happy, niin mä oon happy meal. Kaikki hyvin, riidat on soviteltu. Totta. Tämä saattoi sisältää ehkä vähän näyttelyä. Ei. Niin, en tiedä. Jokainen voi itse päätellä. Nyt on riidat sovittu ja onnellisuus montakin saatu kuvattua, joten tämä oli tässä tällä kertaa. Kyllä. Jos teillä tulee elämässä joku tilanne, milloin tämä sovittelusta voisi olla järkeä, niin käyttäkää sitä hyväkseen. Joo. Videon tiedoissa on linkki. Meilläkin nyt all good everything. Tiki tiki voo! Ei siitä sen enempää. Päivän kommenttien pariin. Aivan Niko!
Nyt se tulee hurjaa. Mäkin olen. Mäkin se.